Yksi vanhempi mies soitti joskus 80-luvulla Vaasasta, että hän oli kulkenut Kauppiaankadun alla joissakin tiloissa. Sellaisessa tunnelissa mä oon ollut ja siellä on ollut monta muutakin siellä pomppinut. Vanha Vaasan kirkosta lähtee jonkin tyyppisiä salaojia ja tietysti siellä on myöskin kirkon alla hautaholveja ja myöskin pihamaan puolella on näitä hautaholveja, että jonkinlaisia pieniä käytäviä sielläkin kyllä on. Sehän olisi matkailullinen sensaatio ja voitto Vaasalle, jos tämmöinen tunneli olisi. Eihän sitä olisi mitään mieltä salata. Tämä museoviraston ihminen ei vastannut mun kysymykseensä, kierti ja kaarti ja sanoi vaan, että jos mä oon ollut jossain sellaisessa, niin mä oon se mieltänyt itselleni, että se oli tunneli.